No minä en kyllä ole mielestäni vanha ollenkaan. Niin, mä oon Pentti ja olen peräti 77 vuotta vanha. No saliharrastus lähti siitä, että nuorena tuli harrastettua sitä sun tätä urheilua ja sitten kun ajoin pahan autokolarin vuonna 1963, niin ja vuosi oli vuoden sairaalareissu, niin sitten piti tietysti vahvistaa lihaksia sairaalassa, että pysyy pystyssä sauvojen kanssa, kun pääsee ylös. Ja välittömästi sen jälkeen rupesin kotiolossa harrastamaan puntin nostoa ja bodausta, niin kuin sanotaan. Ja sieltä lähtien, että aika kauan aikaa on tässä treenattu. Ehkä olen vanhin salinpitäjä Suomessa, en tiedä, mutta luulisin. Täytyy hyväksyä se, että kaikkien ei voi pystyä sitten loppuun saakka, mutta ei tässä nyt vielä kovin paljon noi kilomäärät esimerkiksi salilla, mitä olen käyttänyt, on pudonneet, että aikamoisia painoja vielä pystyn nostelemaan. Kyllä se vaan jää mukana vähän niin kuin täytyy rauhoittaa se, ettei käytä liian suuria vastuksia missään liikkeessä. Kuvaaja varmaan huomasi, että mä tein väärin tämän liikkeen. Tässä pitäisi levittää nämä köydät täällä ylhäällä. Näin, mutta ei mun olkapää kestä sitä vääntöä noin sivulle. Vaan mä tein sen näin ja se ei ole niin kuin oikein tehty silloin tää liike. Käsillä mä oon tässä vielä kävellyt muutama vuosi sitten, mutta sen jälkeen kun rupesi tämmönen sormi vähän jostakin syystä jännetuppeen on jäänyt kiinni, niin ei pysty enää käsillä kävelemään, mutta nojapuilla seison edelleenkin käsillä. Siis tekosyyt on se yleisin syy ihmisillä olla tulematta siis liikunnan pariin. Kyllä niitä jatkuvasti kuulee tuossa, jos ei kehdata tulla paikan päälle, niin sitten soitellaan ja selitellään ja kaiken lailla. Ja se on aika luontevaa aika pitkälle samoilla ihmisillä se itsensä pettäminen. Ehkä toisia voi vähän juksata, mutta itse ihmiset eivät saisi pettää itsensä. Niin tässä nyt ei ole semmoista viimeistä käyttöpäivää niin kuin monessa muussa asiassa, että kyllä loppuun saakka vedetään. Ja sitten jos on petipotilas, niin siinäkin voi harrastaa aika moista liikuntaa vielä.